Tervetuloa tutustumaan luovutetun alueen Lumivaaran museoon. Museossa näet, kuinka Lumivaarassa elettiin silloin ennen. Peräseinän kulttuuritalo Pokki, Etelä-Suomen lumivaaralaiset ry, Lumivaara perinneyhdistys ry ja Lumisäätiö. Ompelukone. Käsin pyöritettävä ompelukone 1930-luvulta on ensimmäinen Lumivaaran museolle lahjoitettu esine. Lahjoittajana on Aune Kaartinen. Ompelukoneen suoja on Lumivaaran kunnan puulaatikon päällä toisella seinustalla. Maatalous. Separaattori. Alfa Laval -merkkinen separaattori ja siihen kuuluvat laatikko, ruuvimeisseli, jakoavain, öljy ja 2 mittamukia. Lehmänkello. Myrttilehmänkello. Lehmän omistajana on ollut Helvi Saikkonen Kesvalahdelta. Metsänhoito ja yhteismetsä. Vitriinissä kirjoituskone. Underwood-merkkinen kirjoituskone. Laskukone on ollut Lumivaaran yhteismetsän ja yhteismetsä Oy:n käytössä. Laskukone. Aktiebolaget Addo-merkkinen laskukone on ollut Lumivaaran yhteismetsän ja yhteismetsä Oy:n käytössä todennäköisesti 1930-luvulta lähtien. Nitoja. Duplex-merkkinen nitoja. Nitojan niittejä, Ofrex. Leimasin. Leimasimessa on teksti Lumivaaran yhteismetsä. Leimasin. Leimasimessa on teksti yhteismetsä. Päivämäärä leimasin. Leimasin tyynyt, 2 kappaletta, Talens ja Pelikan, mustekynä, mustepullo, musteen kuivain puinen, musteen kuivain metallinen, paperiveitsi, puhelinjohto. Esineet ovat olleet Lumivaaran yhteismetsän ja yhteismetsä Oy:n käytössä. Puhelimen soittojen yhdistäminen. Tartu, telefoni, Vapriik, A/S, numero 32, vahe, kommutaattori, skeem. Tukkimitta. Tukkimitan on tehnyt Matti Ristolainen Lumivaaran Kesvalahdella omassa pajassaan. Mitta on tehty stanssatuilla tuumamitoilla. Tuumaa käytettiin mittayksikkönä, koska kansainvälistä puukauppaa käytiin englantilaisia tuumamittoja käyttäen. Tuumaa käytettiin 1980-luvulle saakka, jolloin siirryttiin metrijärjestelmään. Mittaan on stanssattu tekijän nimikirjaimet MR ja vuosiluku 1933. Tukkimitta on kulkenut evakkotaipaleet Ristolaisen mukana lopulliseen kotiinsa Nurmijärven nummen päähän. Kelamitta tuumamitalla. Seinällä talouskartta Lumivaaran yhteismetsästä. Puhelin, LM Eriksson -merkkinen puhelin on ollut yhteismetsä Oy:n toimitusjohtajan Pekka Härkösen käytössä. Se on ollut tärkein viestintäväline Härkösen johtaessa evakuointeja ja paluumatkaa Lumivaaraan vuonna 1941. Puhelin lienee ollut käytössä Härkösillä myös uudessa kodissaan Hausjärvellä. Pöydällä uurresaha. Uurresahan on valmistanut Tuomas Tirri Peräseinäjoella. Hirsivara, hirsien kiinnitysrauta, hirsikaira. Hirsivara,
hirsien kiinnitysrauta ja hirsikaira on tuotu Lumivaarasta, jossa ne ovat olleet omassa käytössä Tuomas Tirrin perheessä. Matti Pääkkösen aisakellot. Pääkköset asuivat Lumivaaran Harvion kylän Kilpiinniemessä. Vanhempi kello, ruusukkein koristeltu, on ostettu markkinoilta 1920-luvulla. Toisen aisakellon on valannut tuttu kyläseppä Harvion lähikylässä. Valuseokseen on sulatettu sekaan taskukellon hopeakuoret. Sointi on erityisen kirkas. Kellon sisäpinnassa on omistajan nimikirjaimet MP. Kello on valettu 1930-luvulla. Markkinoilta ostettua kelloa käytettiin kesävaljaiden kanssa pimeällä liikuttaessa. Sepän valamaa kelloa käytettiin talvella reenaisassa. Kellojen ripustushihnat ovat evakkomatkan aikaiset. Viimeisen evakkomatkan jälkeen ei kellojen omistajalla ollut mitään syytä ajella kellot kilkattaen. Taisi hevonenkin kulkea pääriipuksissa. Kelloja on kantanut omistajan aikaisemmatkin hevoset. Kellot on kilkattaneet monet vuodet. Lumivaaran teillä, milloin myllyyn, milloin mihinkin. Kaikki ne reissut toivat aina kotiin. Evakkomatkojen kellon kantajat. Senni oli kantakirjatamma, tyypillinen hyvä Suomen hevonen. Teki monipuolisia maatalon töitä talvisodan evakkoon lähtöön asti. Evakuointi oli kiireistä aikaa. Hevonen oli koko ajan liikkeellä. Tavarat, mitä ehdittiin lähimmälle asemalle. Viimeiseen kuormaan eväät ja perhe. Lopulta löytyi junakyyti hevoselle ja perheelle. Juna pysähtyi Simossa. Eipä päässyt hevonen lepoon. Perheelle oli hankittava elantoa. Hevonen ja isäntä pääsivät aluksi Rovaniemen lentokenttätyömaalle. Työtä riitti joksikin aikaa. Seuraava työmaa löytyi etelästä, puutavaran ajoa isolle yhtiölle. Seuraava kevättalvi juna kuljetti hevosen Pohjanmaalle. Nyt oli pieni toive omasta tallista. Kevään 1941 viimeisillä lumilla Senni kiskoi tulevan kodin hirret tien varteen. Kesä meni paikallisia peltoja muokatessa. Oikean kodin suunnalta alkoi kuulua parempaa. Päästäänkö kotiin? Kotikylässä olisi tarvittu syksyllä 1941 sadonkorjuussa hevosta ja miestä, vaan eipä järjestynyt junakyytiä. Kyyti kotipitäjän asemalle onnistui tammikuussa 1942. Siitä oli vielä 15 kilometriä kotitalliin. Rehutilanne oli huono. Kaiken lisäksi vähäiset hevosen heinät lähtivät pitkäkyntisen matkaan. Senni sairastui ja joutui kotitilansa multiin. Perho oli nuori hevonen vuonna 1944. Kotitilan maataloustöitä se oli jo oppinut jotenkuten tekemään. Syyskesällä evakkoon lähtö oli nuorelle hevoselle kova koettelemus. Monet tavarakuormat asemalle, mäkisiä teitä pitkin. Perheen lapsien kuljetus uuden rajan taakse. Vielä viimeiset sadonkorjuutyöt ja sitten se viimeinen evakkokuorma. Pitkät odottelut vieraissa nurkissa. Lopulta järjestyi junakyyti Punkasalmen asemalta. Talvi teki tuloaan, kun rasittava matka kohti pohjoista alkoi. Oli siinä nuorella hevosella kestämistä, heiluvassa ja nykivässä härkävaunussa. Evakkomatkan koettelemukset näkyvät hevosessa jälkeenkin päin. Se ei oikein luottanut vieraaseen taputtelijaan. Vilja Lapio, rakentaminen ja puutyöt. Puusepän työvälineitä. Puulaatikossa on muun muassa höyliä, puristin, mittoja ja viivaimia. Tekstiilien ja jalkineiden valmistus.
vitriinissä silitysrautoja 1930-luvulta, pellavaharja, keritsimet, karsta, toinen puoli kahdesta. Karsta on Lumivaaran huhtervusta Kaartisen talosta. Suutarin työvälineet, naskaleita, nahkapaska, veitsiä ynnä muuta. Suutarin työvälineet ovat noin 1920-luvulta ja kuuluneet Arvi Nokelaiselle, joka valmisti saappaita, lapikkaita ja kumiteräsaappaita. Myös monet kengät saivat uudet korot ja pohjat. Nokelaisella oli Karjalan kodissaan pieni työhuone, jossa hän työskenteli vierellään usein pieni inkeritytär seuraamassa kengän syntymästä. Virtoja 6 kappaletta puisilla ja metallisilla piillä. Virtakoukku Lumivaaran Kesvalahdelta. Sukkula, josta kara puuttuu. Sukkula on Lumivaaran huhtervusta Kaartisen talosta. Kerinpuut. Rullateline, josta kampi puuttuu. Rullateline on Lumivaaran huhtervusta Kaartisen talosta. Rukin poljin, kerin puut, tekstiilit ja tekstiilien huolto. Vitriinissä seinävaate. Seinävaate 1930-luvulta on kirjailtu eli merkattu ja siinä on teksti. Eloni tää, ei kuki kertaa toista. Sekä sinisiä orvokkeja molemmissa päissä. Vaatetta on pidetty sängyn takana. Kaitaliina. Pellavainen kaitaliina, johon on kirjailtu eli merkattu kukkakuvioaihe ja reunassa virkattu pitsi. Liinan on tehnyt Tilda Nokelainen, todennäköisesti noin 1928-1933 Amerikassa. Kirjailumalleja. Paperilla, pyykkilauta, kokkolalaisen AB H. Nylund Oy:n valmistama pyykkilauta, kaulauslauta, josta tukki puuttuu. Kaulauslaudan on valmistanut Tuomas Tirri vuonna 1942. Käspaikka, kudekuviollinen liina punapoimintaa keltaisella langalla. Tehnyt Helvi Ovaska, syntynyt 1914 Lumivaaran huhtervusta. Hän toimi mielisairaanhoitajana ja oli monipuolinen käsitöiden tekijä. Pöytäliina. Pyöreän punavioletin liinan on virkannut Tilda Nokelainen 1940-luvulla. Neulakintaat. Neulakintaat on tehnyt Helvi Ovaska Lumivaaran huhtervusta. Pöytäliina. Valkoisen pöytäliinan loimi on ostettu puuvilla lankaa ja kude kotona kehrättyä valkaisematonta pellavalankaa. Liinan on kutonut 1930-luvulla Miina Ristolainen. Syntynyt 1895 Lumivaaran Kesvalahdesta. Taitonsa hän sai kiertävältä kurssien pitäjältä. Pöytäliina oli käytössä kamarin pöydällä. Se on ollut mukana molemmilla evakkomatkoilla. Kaulauslauta ja tukki, eli kaulinpuut. Kaulinpuut on valmistanut William Kojo Lumivaaran Kesvalahdelta. Ollessaan evakossa talvisodan loputtua Hämeessä, Asikkalan pitäjässä, Kurhilan kylässä, Haran talossa. Puuliiteristä löytyi sopivia halkoja ja talon vintiltä sen verran työkaluja, että työ onnistui. Samalla hän teki 2 samanlaiset, joista toiset jäivät talon väelle. Kaulin puut ovat olleet noin 20 muutossa mukana. Pitsilakana. Lakanassa on virkattu pitsi. Valmistaja on Tilda Nokelainen
noin 1920–1930-luvulla. Tyynynliina. Tyynynliinassa on virkattu nurkkapitsi. Valmistaja on tildanokelainen, noin 1920–1930-luvulla. Pikkuliina. Kirjailtu eli merkattu liina on vuodelta 1944. Liinan on merkannut Inkeri Silvennoinen, omaa sukua nokelainen, 10-vuotiaana ollessaan kurkkumädän vuoksi sairaalassa Ruotsissa. Inkeri ja veljensä Arvo olivat vähän aikaisemmin tulleet sotalapsiksi Ruotsiin. Silitysrauta. Vaatteet, laukut ja muut henkilökohtaiset tarvikkeet. Vitriinissä. Käsilaukku, beessiä nahkaa 1920-luvulta. Käsilaukku, tummansinistä nahkaa. Leuat ja lukko kellertävää kuttaperkkaa 1920-luvulta. Käsilaukut ovat kuuluneet tildanokelaiselle, joka on tuonut laukut Kanadasta. Tytär Anja käytti sinistä laukkua vuonna 1951 lähtiessään kotoaan Helsinkiin tienaamaan. Iltalaukku lasihelmistä. Iltalaukku on vuodelta 1933 ja sen on tuonut Amerikasta tildanokelainen. Se on tehty kokonaan pienistä punaisista lasihelmistä. Myöhemmin lapset ovat käyttäneet helmiä omiin tarkoituksiinsa, joten helmistä suurin osa on pois. Laukusta on enää osa jäljellä. Virkattu käsilaukku. Käsilaukun on tehnyt Helvi Ovaska Lumivaaran Huhtervusta. Partaveitsi ja kotelo noin 1930-luvulta. Piippausraudat. 2 kappaletta. Hiustenleikkuulaite 1930-luvulta. Sukulaismies Matti Ristolaiselle ei kelvannut kenenkään muun kuin Arvi Nokelaisen ajelema siilitukka. Miehet leikkasivat aina hiukset toisiltaan. Nokelaisen arvopoikakin sai kokemuksen laitteen nipistelystä. Partakoneen teriä Cold Tin Pal. Kamera ja kameralaukku. Seis ikon nettar, merkkinen kamera noin 1930–1940-luvulta. Kamera on kuulunut Arvi Nokelaiselle, joka on valokuvannut nuoresta lähtien. Ensimmäinen kamera oli omatekoinen laatikkokamera, sen jälkeen lasilevylle kuvaava kamera. Viimeisin oli tämä kamera, jossa on jo filmirulla. Nokelainen kehitti itse valokuvat vintillä pimeässä komerossa. Hänen ottamia kuvia on lähes jokaisessa Lumivaarasta kertovassa kirjassa. Ruoan valmistus, astiat ja ruokailuvälineet. Vitriinissä patakoukku. Patakoukku on löytynyt Antti Rapon, Ala-Antin, pihapiiristä. Talo oli jo purettu, joten patakoukku lienee ainoa esine, mitä talosta on jäänyt jäljelle. Savipotti. Vispilä. Vispilän on tehnyt koivun varvoista tildanokelainen. Puukauhoja, 2 kappaletta. Lihamylly. Lihamyllyn omisti Hilma Säteri, omaa sukua Valtonen. Syntynyt 1881. Sitä käytettiin vuosina 1910–1917 rautatien rakennustyömaan Ruokalassa. Juho Säteri oli kivimiehenä ratatyömaalla ja hänen puolisonsa Hilma kulki mukana pitäen työmaa Ruokalaan radan rakentajille. Evakkoon he lähtivät Huhtervun Purlakasta. Kaalileikkuri, kaali tai kessuhakkuri, käytetty Kesvalahden rapoilla. Kakkuvuoka, kuparia.
Kahvipannu. Kuparinen kahvipannu on ollut mukana ainakin toisella evakkomatkalla, mutta lienee kuitenkin 1930-luvulta. Tavan mukaan pannu on ollut sisäpuolelta kirkkaaksi tinattu. Tinaajia liikkui aika ajoin talosta toiseen. Kahvipannu kiillotettiin kirkkaaksi pyhiksi ja juhliin. Tällä pannulla on keitetty monet kahvit ja sota-aikana korvikkeet. Pannu on ollut käytössä vielä 1950-luvulla, mutta sen jälkeen koristeena hyllyssä. Lautanen. Omenakuvioinen lautanen on Tilda Nokelaisen ensimmäinen äitienpäivälahja, jonka tyttäret Anja ja Inkeri ovat ostaneet vuonna 1943 Kumolasta Kuutsan kaupasta. Haarukat ja veitset. 5 paria, luupäiset. Haarukka 1800-luvulta. Hopealusikka. Arvi Nokelaisen saama hopeinen palkintolusikka ampumakilpailuista. Lusikassa on merkintä TLA 1927, kolmas palkinto. Lusikkaa on käytetty lasten syöttämisessä. Kahvipannu, kuparia 1930-luvulta. Kahvipannu, kahvipannun evakkomatka. Kylmän tilan emäntä Hilma Pääkkönen keittelee kahvia Metsäkylän matokorvessa. Kuvassa on paljon kokenut kahvipannu. Pieni kahvipannu sai ensimmäiset nokensa Lumivaaran Harvion kylän Kilpiinniemessä. Pannu oli ahkerassa käytössä Pääkkösten vanhassa tuvassa, kunnes aikanaan siirtyi uuden paikan pienen tuvan hellalle. Pieni pannu oli melkein aina kuumana, tarjoten virkistystä niin talon väelle kuin satunnaisille vieraille. Talvisodan jälkeiselle evakkomatkalle pannu pääsi tietysti mukaan. Pannu reissasi talonväen mukana, simot, karkkilat ja kalajoet, ennen kuin pääsi tammikuussa 1942 takaisin Harvioon. Kahvi oli varmasti kiven alla sota-aikana, mutta aina pannusta löytyi jotain virkistävää. Vuoden 1944 syksyllä kahvipannu oli jälleen evakkokuormassa, joka päätyi Kalajoelle. Pääkkösten perheessä ja asuttavaksi niin sanotun kylmän tilan, johon kuului myös palsta Matokorpi. Matokorpi sijaitsi kylän ulkopuolella keskellä metsää. Pellot olivat kohtalaisia. Siellä kasvatettiin esimerkiksi perunaa. Perunamaan vieressä kallion kolossa oli nuotiopaikka, jossa keitettiin kahvit. Kahvipannu odotteli nuotiopaikan kivellä seuraavaa käyttökertaa. Näin meni pari kesää. Sitten tapahtui surullista. Ei uskoisi aikuisen ihmisen tekemäksi. Kahvipannu rikottiin. Matokorpeen ei kukaan sivullinen vahingossa eksynyt. Sinne piti tarkoituksella hakeutua. Pahantekijä oli hakenut läheiseltä pellolta perunakuokan ja iskenyt piikit pannuun. Mahtoi tuntua hyvältä, kun sai ilmaistua mielipiteensä evakkoperheelle. No, evakkoperheen isä oli pahempaakin nähnyt. Olipa hiljattain mennyt kotiseutu. Pannua ei raskittu hyljätä, olihan siitä juotu lukemattomia kupposia. Milloin hiljaa itsekseen, maailmanmenoa ihmetellen, milloin iloisessa seurassa poristen. Pohjalainen kyläseppä sai messingillä hitsattua reijät umpeen ja uudet tinat sisälle. Pannun elämä jatkui nuotiopannuna vielä vuosia. Sitten aikanaan pannu joutui taas muuttokuormaan, tällä kertaa etelän suuntaan. Vuosien varrella kahvipannu on reissannut muistoesineenä ympäri Etelä-Suomea. Jossain vaiheessa alkuperäinen kansi on pudonnut kuormasta. Korvaava kansi on malliltaan alkuperäisen kaltainen, joskin vähän väljänlainen. Korjauskohtien messinkipaikkoja on vähän kiillotettu. Muu patina on 50-luvulta. Sokerisakset 2 kappaletta,
Sepän takomat 1800-luvulta. T-Siivilä 1800-luvulta. Sakariini Rasia, Soletter. Puisen Sakariini Rasian on nokelaisille vuonna 1944 lähettänyt ruotsalainen perhe, jonka luona Inkeri tytär oli sotalapsena. Kahvikupit ja lautanen. Arabian valmistamia kahvikuppeja 4 kappaletta ja 1 lautanen. Hopealusikka 1930-luvulta. Nimikirjaimet A, N. Lusikoita on ollut 6 kappaletta. Pöytäliina. Pellavaiseen pöytäliinaan on kirjailtu eli merkattu kukka- ja kuvioaiheita. Reunassa on virkattu pitsi. Kermakko ja sokerikko. Arabiaa. Häälahja 15. maaliskuuta 1944 Huhtervun tyttökerholaisilta. 18-vuotias Kaarina Valtonen Huhtervusta ja 21-vuotias Hannes Kilpiö Kuhkaasta pihittiin morsiammen kotona Aittavaarassa. Vihkipäiväksi oli suunniteltu 29.3., mutta pastori Väinö Turunen määrättiinkin rintamalle. Uudeksi vihkipäiväksi sovittiin 15.3. Nuoren parin yhteinen koti oli Kuhkaassa, Pamolan saaressa. Vihkimistä edeltäneenä päivänä sulhasen veli Valtteri tuli toipumislomalle sotasairaalasta. Matkalla Lahden pohjasta Kuhkaaseen hevonen upposi jäihin Sulasalmella. Hevosen onnistui kuitenkin päästä vahvalle jäälle, joten matka saattoi jatkua. Kotona Valtteri sairastui kovaan kuumeeseen. Hääväkki kävi häntä katsomassa. Seuraavana päivänä hänet jouduttiin vällyjen ja tyynnyjen suojaamana viemään riellä Huuhanmäen sairaalaan. Siellä hän joutui eristykseen, sillä hänellä todettiin tulirokko. Kukaan hääväistä ei kuitenkaan saanut tartuntaa. Hopealusikat 11 kappaletta. Sokerilusikka 1930-luvulta. Korkeassa vitriinissä. Kansallispuun liivihame. Lumivaaran Kesvalahdelta. Ollut käytössä Helvi Saikkosella. Lumivaarassa oli käytössä Ori Mattilan liivihame, jonka kanssa käytettiin erilaista paitaa ja korua. Naiset valmistivat puvun kankaasta lähtien itse. Naisten kengät. Sota-ajan paperinarusta valmistetut kengät Lumivaaran Kesvalahdelta. Lapsen tossu. Miesten huopahattu. Valmistettu Riihimäellä. Leninki. Vihreä silkkinen leninki on alun perin ollut valkoinen ja tehty vihkiasuksi Tilda Nokelaiselle. Sen on ommellut todennäköisesti ystävätär Milja, eli Emilia Hietala, ennen Tildan lähtöä Kanadasta Suomeen vuonna 1933. Kun sota-aikana oli kaikesta puutetta ja tytär Inkeri tarvitsi asun koulun päättäjäisiin, äiti värjäsi leningin toiveen mukaisesti vihreäksi. Samalla kankaasta käännettiin kiiltävä puoli päällepäin. Kovin hienolta tuntuikin kiiltävässä silkkimekossa, vaikka jaloissa olikin tennistossut. Lattialla polkuhevonen Liinukka. Hevonen on ostettu Tervolassa, evakossa oltaessa. Kun Karjalaan Lumivaaran Kumolan kylään päästiin palaamaan, hevonen oli mukana. Toisen lähdön tullessa hevosen omistaja Jouko Rapo oli sanonut Ukko Robertille, että hevonen on otettava mukaan. Ukon mielestä olisi ollut mukaan otettavaa muutakin kuin lapsenlapsen polkuhevonen. Ukon oli kuitenkin annettava periksi ja niin lähti Joukon hevonen mukaan evakkomatkalle. Viipsen puu, eli Vyyhdin puu. Valmistanut Väinö Pitkänen, syntynyt 1902 Lumivaaran Huhtervusta. Hän oli maanviljelijä, mutta valmistui myös monenlaisia puisia esineitä.
Viipsenpuu. Vyyhdinpuuta käytetään kehrätyn langan vyyhteämiseen. Rukki eli vokki. Rukin on omistanut Hilja Nukarinen, omaa sukua Pitkänen, Lumivaaran Huhtervun kylästä. Rukki on hankittu vuonna 1942, kun oli palattu takaisin Karjalaan ensimmäiseltä evakkomatkalta. Kun jälleen jouduttiin lähtemään evakkoon vuonna 1944, rukki otettiin mukaan. Hiljan mies, Antti Nukarinen, purki sen matkaa varten osiin. Rukki kulkeutui aluksi Ylivieskaan ja sieltä lumivaaralaisten sijoituskuntaan Jalasjärvelle sekä myöhemmin pääkaupunkiseudulle. Pellavaloukku. Pellavaloukku on ollut käytössä Lumivaaran Ihalan kylän Mäntylän talossa. Pellava mankeli. Pellava mankeli on Epilän konepajan valmistama. Se on ollut käytössä Lumivaaran Ihalan kylän Mäntylän talossa. Mankeli kulki ensimmäisen evakkomatkan jälkeen vuonna 1941 takaisin Lumivaaraan ja sieltä edelleen toisen evakkomatkan mukana monen mutkan kautta lopulliseen määränpäähänsä, Hausjärven Karhiin. Talon silloinen isäntä Pekka Härkönen kertoo, lähtiessämme evakkoon talvisodan päättyessä ajattelin, ettei meillä tällaista ylellisyyttä enää tarvita, vaan tultaisiin toimeen vanhoilla kauluupalikoilla. Uusille asukkaille, siis neuvostoliittolaisille, tein kiusaan särkemällä pöytälaudat ja heitin kiinnitysruovit metsään. Mennessäni Kemiin siirtoväen tavaravarastolle katselemaan sinne tulevia tavaroita, en ollut uskoa silmiä, kun näin ensimmäisenä mankelin. Tarkemmin tarkasteltuani totesin sen omaksemme. Olin jättänyt sen salimme eteiseen. Korjasin sen tietysti talteen ja myöhemmin tavatessani Matti Kankaanpään. Hän kertoi meidän lähdettyämme työntäneensä sen rautatien kelkan kanssa vaunuun. Sen jälkeen on mankelikin kulkenut mukanamme ja olen saanut siten korjata pahat tekoni sitä kohtaan niin, että se on edelleen käyttökelpoisen tarvittaessa virkansa hoitamassa. Lattialla. Matka-arkku. Tilda Nokelainen on tuonut arkussa matkatavaroitaan palatessaan Kanadasta 9.6.1933. Arkku on ollut mukana myös kahdella evakkomatkalla. Kannen sisäpuolella olevan tekstin on kirjoittanut Arvi Nokelainen, todennäköisesti nahkavärillä evakkoon lähdettäessä. Pärevasu. Pärevasu tai kori on toiminut matka-askina. Kansipuolella teksti, vaatteita, Anna Karpov, Lumivaara, Harvio. Arkku. Ruskea puuarkku on kulkenut mukana evakkomatkoilla Lumivaaran Tervajärveltä. Numerolla 437. Pöytä ja tuolit. Pöytä ja siihen kuuluvat 4 tuolia ovat Lumivaaran kunnan toimistosta. Pöytäliina. Pöytäliina on taalainsidosta kudottu punaisesta ja valkoisesta puuvillalangasta. Liinan on kutonut 1930-luvulla Miina Ristolainen, syntynyt 1895 Lumivaaran Kesvalahdelta. Lattialla. Kunnan puulaatikko. Lumivaaran kunnan laatikko, millä evakuoitu kunnan tavaroita. Singer-ompelukone. Laatikon päällä ompelukone Singer, joka on ollut kunnan vanhainkodissa. Peltikuoren pala. Pala kunnantalon pystyuunin eli niin sanotun pönttöuunin peltisestä suojakuoresta. Tuotu Kumolasta kunnantalon raunioilta syyskuussa 2013. Oven sarana. Lumivaaran kunnantalon oven sarana. Löydetty kunnantalon raunioista keväällä
2014. Oven lukon osa. Lumivaaran kunnantalon oven lukon osa, löydetty kunnantalon raunioista keväällä 2014. Puntail. Koulu. Vitriinissä. Kirjoja. Afrikkalaisia eläinsatuja, painettu 1927. Kirjasarja suomalaista kirjallisuutta kouluille. Juhani Ahon eläinsatuja, oman maan luontoa ja kansaa. J.L. Runeberg, hirvenhiihtäjät. Uuno Kailas, valikoima runoja. Kansakoulun maantieto- ja kotiseutuoppi, painettu 1936. Nuorten kotitalousopas, kansakoulun kuvaanto- ja käsityösarjat, painettu 1913. Maastoleikit, painettu 1938. Nuorten kansalaistieto, meidän lasten aapinen. Kynän terotin, kynäpenaali, mustekynän varsi ja teriä. Pulpettiliina, kirjailtu eli merkattu liina on pellavaa. Liinaa käytettiin pulpetin päällä eväitä syödessä. Jokaisen alakoululaisen piti merkata, kirjailla itselleen pulpettiliina. Liinan on tehnyt Inkeri Silvennoinen, omaa sukua Nokelainen, Kumolan an alakansakoulussa. Seinällä. Koulun ikkuna. Tervajärven koulun ikkuna, joka on saatu pääsiäisenä 2013 koululla asuvalta henkilöltä. Lumivaaran kipsivaakuna. Ja Suomen heraldisen seuran luovuttama rekisterikirja päivättynä 20.9.1990. Lumivaaran pitäjän vaakuna on merkitty rekisteriin numerolla 332. Kirkko. Vitriini. Viiri. Sinivalkoinen viiri on ollut muiden samanlaisten viirien kanssa käytössä Lumivaaran kirkon vihkiäisissä 7. heinäkuuta 1935. Enkeli. Enkeli on tehty Lumivaaran kirkon rikkoutuneista ikkunalaseista. Kirkon ikkunapuitteista osia. Mustavalkoinen kuva kirkon sisältä. Värikuva kirkosta nykyisellään. Piirustukset. Lumivaaran kirkon piirustuksia. 1. Julkisivut. 2. Julkisivut ja leikkaukset. Piirustukset ovat vuodelta 1934 suunnittelijana Ilmari Launis. Ikkuna Lumivaaran kirkosta. Urkuharmonia penkki. Lumivaaran vuonna 1935 valmistuneessa kirkossa ei ollut oikeita urkuja, vaan niiden tilalla käytettiin tätä urkuharmonia. Soitin on samantyyppinen kuin kansakouluissakin yleisesti käytössä olleet harmonit. Kangasalan urkutehtaalta oli jo tilattu uudet urut, mutta niitä ei ehditty toimittaa ennen lopullista lähtöä Lumivaarasta. Harmonin on ottanut mukaansa evakkomatkalle Matti Kaartinen, eli Viinakuurun Matti. Hän oli musikaalinen ja toimi jatkosodan aikana urkurina Lumivaaran kirkossa. Akvarellityö. Lumivaaran kirkon alttaritaulun mukaan maalannut Inkeri Silvennoinen. Viestintä. Radio Huhtervun vanhainkodista. Nurkassa, lehti, kotiliesi vuodelta 1944. Vitriini,
Sortavalan puhelinluettelo. Vuodelta 1943 olevassa puhelinluettelossa on mukana myös Lumivaaran kirkonkylän ja eräiden muiden kylien puhelinnumeroita. Kostamojärveläisen Olavi Iivosen mukaan kyseisessä luettelossa on vähän puhelinnumeroita, koska Lumivaara kuului tuolloin sotatoimialueeseen. Postiosoituslomakkeita, tulitikkurasian etiketti, toiminimi K.N. Vepsä, Lumivaara. Leimasin. Leimasimessa on teksti Jaakkiman osuuskauppa. Esite. Esitteessä on junien ja linja-autojen aikatauluja sekä laivavuoroja Laatokalla. Kirjeitä ja postimerkkejä postileimoineen. Lumivaaran eri postileimoja. Saariston posti oli kolmen kylän yhteinen, Kalksalon, Kesvalahden ja Kuhkaan. Postia hoiti Suomen itsenäisyyden alusta lähtien Pekka Ristolainen perheineen Kesvalahdella. Seinällä Suomen kartta, valtakunnan rajat vuonna 1940. Polkupyörän vanne, puuta. Tuoli. Tuolin istuimen alapuolelle on kirjoitettu Helvi Saikkonen, Lumivaara, Kesvalahti. Lähetys, asema Ihala, määräasema Nivala, 437. Toisinpäin on kirjoitettu 156. Vitriinien välissä. Putkiradio. Philips-merkkinen radio on Kesselin talosta, Tervajärveltä ja vuodelta 1932. Radion on myynyt talon Sergei Ivanov, myöhemmin Iilahti. Vitriini. Joululahjalaatikko. Pahvinen laatikko on vuodelta noin 1932. Tilda Nokelainen on tuonut laatikon Amerikasta. Nokelaisen lapset muistavat laatikon varhaislapsuuden ajoilta Karjalasta. Se oli lasten mielestä erikoinen värikkyytensä takia. Kiiltokuvia. Kiiltokuvat ovat vuosilta 1944-1946. Ne on Inkeri Silvennoinen, omaa sukua Nokelainen, saanut joululahjaksi ollessaan sotalapsena Ruotsissa. Pyöreää enkelinkuvaa on käytetty kuusen koristeena. Joulukortteja. Tapana oli antaa myös luokkatovereille joulukortti kuusi juhlaan. Äitienpäiväkortteja. Muistovärssy vihko. Vihkossa on teksti jouluna 1947 Inkerin Nokelainen, toinen ja kolmas luokka, kannus. Vihko sisältää luokkatovereiden ja ystävien kirjoittamia värssyjä. Kiikari. Kiikari on 1930-luvulta ja kuulunut Arvo Nokelaiselle. Sekalaista. Vitriini. Pöllön kalasauna. Kirjoitus Pöllön kalasaunasta sekä naula, jonka Lumivaaran kyläseppä on tehnyt, löydetty kalasaunan paikalta keväällä 2014. Kiuaskivi. Kiuaskivi on Pöllön kalasaunalta Laatokalta. Paikka oli tärkeä kalastajille ja hylkeenpyytäjille. Lautanen ja lusikka. Puiset, lautanen ja lusikka on ostettu muistoksi Palamoon tehdyn kihlamatkan yhteydessä. Kihlapari Matti ja Helvi Saikkonen, omaa sukua Rapo, lähti Lumivaaran Kesvalahdesta. Ovenkahva. Lasisen ovenkahvan on tuonut Amerikasta Lumivaaran Kumolaan Robert Rapo. Kerrotaan, että sota-aikana kahva oli tärissyt ovessa silloin, kun Elisenvaaran aseman seutua oli pommitettu. Kahva on evakkomatkan jälkeen päätynyt Alavudelle,
jossa se laitettiin uuden kodin oveen kahvaksi. Robert Rapo, syntynyt 1882, oli Amerikan mantereella 5 kertaa. Ensin Yhdysvalloissa ja myöhemmin Kanadassa, Ontarion osavaltiossa. Mentyään naimisiin vuonna 1905 hän matkasi pian sen jälkeen valtameren taakse. Ajatuksena oli, että nuori vaimo Anna, oma suka Kuismin, tulisi perässä. Perheen kasvaessa hän alkoi kuitenkin jänistää ja peruutti lähtönsä. Suurimman osan ajastaan Amerikassa Robert oli töissä rakennuksilla kirvesmiehenä, eli carpenterina, asentaen ovia ja ikkunoita rakennuksiin. Myöhemmin, kun Robertin vanhin poika Eino jo oli Ontariossa töissä, myös isä lähti Kanadaan. Pian alkoi lamakausi ja Robertin oli palattava Suomeen. Häntä oli yritetty värvätä myös Itä-Karjalan paratiisia rakentamaan, mutta tästäkin ajatuksesta vaimo Anna oli tehnyt lopun. Robert Rapo toi aikanaan kotiinsa pitäjän ehkä ensimmäisen gramafonin, joka myöhemmin myytiin erääseen Lahden pohjassa sijainneeseen kahvilaan. Julkaisu. Taistelu karjalaisten elinkysymyksistä. Karttakirja. Suomen kartta, maanmittaushallituksen toimittamana 1927. Sota-aika, evakko ja pula-aika. Seinällä, lumipuvun takki. Valkoista puuvilla kangasta. Takki on kuulunut arvinokelaiselle. Takin hihansuissa on kiristysnauhat, jotta lumi ei päässyt alla olevan manttelin hihaan. Avonaisten taskujen kautta päästiin manttelin taskuihin. Takin helmassa on merkintä 2 int 41 SA. Evakkoreppu. Syksyllä 1944 Lumivaaran Kumolan kylästä lähti evakkoon Sylvi Rapo, syntynyt 1913. Selässään tämä reppu. Repussa oli muun muassa 5 litran lasipurkki vadelmahilloa. Vadelmat oli kerätty hevoshaasta. Hillo oli tarkoitettu perheen 3. pojalle, tammikuussa syntyneelle Taistolle. Vitriini. Granaatti. 120 millisen tykinammuksen granaatti. Granaattia ei ole ammuttu, vaan se on niin sanottu suutari. Se on todennäköisesti sodan jälkeen räjäytetty, eli tehty vaarattomaksi ulkoisella räjähdyspanoksella ja siten vaurioitunut. Granaatti on ollut amatooli tai TNT-täytteinen. Granaatti on löytynyt Tervajärveltä Flinkmanin talon pihapiiristä. Sodan 1941-1945 muistomitali ja kotelo. Mitali on annettu Arvi Nokelaisille vuonna 1957 kiitollisuuden osoituksena sodassa vuosina 1941-1945 maanpuolustuksen hyväksi suorittamastanne palveluksesta. Mitalin mukana tuli kiitoskirje. Kiitoskirje. Muistomitalin mukana tullut kiitoskirje vuodelta 1957 sotamies Arvi Nokelaiselle. Kirje ja mitali. Kirje korpraali Matti Saikkoselle luovutetusta toisen luokan vapauden mitallista vuodelta 1941. Sota-aikaisia kortteja 4 kappaletta. Liite sotilaspassiin. Arvid Nokelaisen liite sotilaspassiin. Toiminut moottorivenen miehenä liikekannallepanon aikana, saapunut 17.6.1944. Komennustodistus. Sotamies A. Nokelaisen komennustodistus Lahden pohjaan
5.9.1944 kello 17.00 1683 purkaustöihin. Tarvetyökaluja. Työvälineet ovat Tervajärven Flinkmanin talosta. Esineet on evakkoon lähtiessä piilotettu maakellarin katon väliin tarkoituksella, että niitä vielä tarvitaan. Ne löydettiin erään kotiseutumatkan yhteydessä ja tuotiin mukana. Korkea vitriini. Sotalasten kaulalappuja. Laput ovat olleet arvoja Inkerin okelaisilla kaulassaan kuljetuksen aikana, kun he palasivat Ruotsista kannukseen. Inkerin okelaisen rokotustodistus isorokkaa vastaan evakossa kannuksessa 18.8.1941. Rokottaja Aino Ahde. Lääkeresepti. Inkerin okelaiselle määrätty lääke Simon apteekista 31.5.1940. Lääke annettava kahdessa osassa, neljännestunnin välein. Määrännyt tohtori Lindberg. Yhdistyssäännöt. Vihkonen, jossa on Jaakkiman seudun rintamamiesyhdistyksen säännöt. Osto- ja leipäkortteja. Kirje Lumivaaran kunnan hoitokunnalta. Arvi Nokelaiselle osoitettu virkkakirje numeroltaan 2590. Sotilaan ruokailupakki eli kenttäpakki. Pakissa on merkintä KP Pibor 40 G GNL 44. Lusikkahaarukka. Sorsakoske valmistama, varressa merkintä SA Int 44. Määräyskirje. Oulun lääninhallituksen kirje vuodelta 1944. Kirjeessä määrätään Juho Iivonen Lumivaarasta siirtoväen luottamusmieheksi Ylivieskan kuntaan. Kaksi runoa Vihkonen. Kenttäpostikuori, Helvi Saikkoselle lähetetty Lahdenpohja, Kesvalahti. Väestönsiirtolippu, määräasema, Viantie, allekirjoittanut Alatornion piirin nimismies. Kiitos mielenkiinnostasi, kun tutustuit Lumivaaran museoon. Lumivaaran museon ylläpitäjät vuonna 2021. Etelä-Suomen lumivaaralaiset ry, Lumivaara perinneyhdistys ry. Kertojana Raija Rapo, omaa sukua Flinkman, juuret isän puolelta Lumivaaran Tervajärveltä. Kuvia myös Raija ja Kari Rapon kuvaamana. Lumisäätiö on tukenut taloudellisesti Lumivaaramuseon toimintaa. Tallenteen tuottaja Lumisäätiö, Kari Rapo. Tämän esityksen Lumivaaramuseosta teille valmisti 2021 Vaasan ammattikorkeakoulun IT-tradenomiopiskelijat Johan Wörlund ja Nasser Kleif.